No niin, nyt on AEG asennettu, mukava asennus. Henkilö kävi juuri tässä ja nyt katsotaan. Otetaan kone. Okei, hienosti lähtee auki. Tässä on selkeät ohjeet. Katsotaan tää. Kerrosta nostetaan. Vedetään, kevyesti liikkuu. Ja se nousee. Mä tein eilen puolukkarahkaa ja sen takia mulla on tässä vähän tämmösiä astioita. Ja mä tajusin, että täältähän saa nämä vaakatasoon, jolloin mä saan nää tänne mahtumaan heittämään. Ja siis täytyy sanoa, olen tehnyt oikeasti paljon helpompaa mikä ei tiputtaa se vaan tohon noin. Sitten tämän jälkeen. Kyllä, toimii. Ensimmäiseen pesuun on menossa nyt tämmönen jengi. Tässä nyt ei mitään hirveästi ollutkaan, kun tuossa just tiskasin eilen, mutta on tässä nyt vähän jotain mandoliinia ja semmosia kuppeja. Ja koska ne ei ollut hirveän likaisia, tuosta pistetään päällä, niin mä ajattelin käyttää nyt B6-ohjelman. Kutonen. Noin 1,5 tuntia. Toi vaan tonne. Sitten se itse käynnistelee itsensä. No niin, tää näyttääkin itse pompanneen tästä. Näin se päästään siis ylimääräiset höyryt sieltä pois. Ja... yes. Hyvin toimii ja puhdasta.